kerkeä näitä ollenkaan tuolla. Ei. No voi vittu. Eihän tämä... Noniin. Joku minä halusin tätä tehdä. Ei sitä nyt voi tehdä. Paljonko aikaa? No mene sinä, ota se oikeaseppänä nämä teräkät. Mitä? Niin. Mikä helkati? Mikä on vetosolu ees? Se on tämmöinen. Tästä minä ei varmaan pysty suoriutumaan. Perkele. Keskity sinä omaan. Mitä tehdä? Mitä se pölkky kiinni Kormelinilla? 10. Ois pitänyt ottaa nämä ensin, nämä helpoimmat. 5. Ei saakeli. Saanko lisää aikaa? Oi ja hanskare. 15. Pölkky kiinni, kun ei kerkeä vaihdaa saha. No mitä vittua. Joo, ei pysty. Olla pitselekkä. Ei muuta tuotakaan. Tämä puuttuu. Mä oon sanaton. Me mennään hirviällä juoksulla ja sitten jaetaan tehtävät ja mennään eteenpäin ja keskustellaan asioista. Meillä oli saman verran kommunikaatiota kuin Jonnalla ja Riitalla. Keskustellaan asioista, kun tähän tullaan. Jaetaan tehtävät. Tässä on johtaja. Vapaa-valintainen järjestys. Nyt on niinkö tekemisen meininki tässä hommassa. Ei nyt, eihän minä saa tätä. Saako mennä edelleen? Saa mennä. Vapaa-valintainen. Ei tuo niinkö. Pareina niinkö. Ei sinä osaa tuon paljon paremmin. Tuolla on vielä 2 tuolla päässä. Paina samoin sytytystä. Sytytätkö tämän sytytys? Hyvin mennä. Mitä se pölkky kiinni? Hei, saatana minä osaa tuota. Paljonko? Noin, ainakin 1 on, tuo on. Hyvin menee vielä kerkiä. Miten tehdään vetos? Mistä minä tiedän? Tehe jotakin, katsothan lopussa mitä tulee. Paljonko aikaa? 10. Skeli. 5. On se saatana kiinni. Aika. Minä otin sen irti. Jonna kerkesi asentamaan sitä uudestaan tuolla. Teillä keskinäinen kommunikaatio. Eikö puhuttu mitään? Aika alkaa. Jos on hankala, niin menette vai eteenpäin. Hiljaa. Kannustaa voi, neuvoa ei. Ei ne ole neuvoja. Joo. Kivasti vähän käsiin. Joo, ei näin päin. Joo, minä hyppään suoraan tänne. Joo, ei mitään saumaa. Sori Mirja. Ei mitään. En minä varmaan tätäkään. Tämähän on sauma, eikö?
3 lenkkiä riittää. Ja minne pitää Ei tarvitse heittää ja se jää siihen. Puoli minuuttia. Hyvin kerkiä kun rauhassa tekee. 15 sekuntia. 10 sekuntia. 5 sekuntia. Ja aika. Hyvä! Aika alkaa siis nyt. Aika alkaa. Joo. Sielläkö ne tekee? Hyvänen aika. No mene sinä, ota se oikea Seppo nämä teräkätkin. Mitä? Niin. Mikä helkati? Mikä on Irrota vetosolueessa? Se on hemmeä. Ei. Mitä tässä on käsiä? Ei saa vetää vähän auki. Tämä oli huono tehtävä, kun tähän menee näköjään aikaa. Jaa, no minä menen tuonne sitten. Katkaise vaan. Eihän minä tämmöstä. Eiks tää nyt? Ei lukku paljon. Ei, tämä on joku Ei, nyt mulla on hanskat täällä. Jee, hyvä päivä. Nyt saa kaapeli pois kuppilaan. Älä saatana. No. Tästä minä ei varmaan pysty suoriutumaan. Perkele. Keskity sinä omaan. Mitä pitää tehdä? Ei mitään Ai miten no, pitikö tämä saa poistaa? Puoli minuuttia. Joo, Puoli minuuttia. Oho, mitenhän tämä täältä? Ei, kyllä tämä voimalla tämäkin varmaan ratkeaisi. Mitä? Eihän tämä ole edes mahdollista. Tämä on fysikaalinen mahdottomuutta noin soitu lätän. Ei tämä täältä. Ei. Hetkinen. Mulla meni kuminaa paskaksi sen 10 takia. sekuntia. No niin, helvetin kyytiä. Kyllä. Tää se on ollut. En oo varma lähtenytkään, mutta koittakaa parhaan. Vai hoikkarasin tullut? No joo. Ai herran jumala. Sitä se Minä vaan Siitä lärkyttelin vittu sä et sitä. sano ainuttakaan tehtävää sun. Niin, katsotaanpa. No niin, oletko lukenut ohje? Olen lukenut. Aika alkaa nyt. Puhelinkin alkoi soida. Ei keskitytä siihen. Kyllä se varaa tulppaa jossakin. Täällä on Pane kuva. se sama. Minä panen tämän saman.
Aika. Kuusi tehty. 2 minuutissa. Ja pareittain kun tehdään, niin siinä on teoriassa mahdollisuus tehdä kaikki 2 minuutissa, jos jaetaan homma. Mutta sekin, kyllä se tiukille meni. Mutta ei kaikkia piäkkään saada vaikeassa tehtävässä Näin tehdä. se on. Tässä on haaste. Varmasti tarpeeksi. No teepä ne lopukki nyt loppuun siinä sitten, niin näkee mitä niihin kuuluu. Hän on tämä. Joo, riittää. Noin.